Tervetuloa! Tämä mielenkiintoista kilpailu. Tänään me maistu karhu ja... Sandals. Katsotaan kumpi on parempi! Sandals. Let's go. Oh, baby. Vic to heaven. Perkele. If you need a pair of sandals, come to Finland. Sitten karhu! Let's go. Ei kyrpää. Ei paha kyrpää. Ei paha kyrpää. Yeah, this is very good. Yeah, no it doesn't. What is? Oli mielenkiintoinen kilpailu, mutta mielestäni karhu voittaa. Ah, Vittu, no. Perkele, sä...